Työelämäkontaktit tarkoittaa aika pitkälti mulle sitä, että mulla on vierailuluennoitsijoita omilla kursseilla ja sen lisäksi me tehdään opiskelijoiden kanssa problem-based learning-tyyppisiä projekteja yrityksissä ja ne rakentuu aika pitkälti myöskin sitten oman kontaktiverkoston kautta. Mä oon laittanut ne opiskelijat kilpaileviksi tiimeiksi ja sitten mulla on ollut paikallinen tämmöinen kasvuyritys, jolla on ollut jotakin tiettyjä haasteita, mitä on pitänyt miettiä ja sitten ne opiskelijat on ratkonut niitä ja sitten se oli vielä sillä laillakin, oli tämä kokeilu oli aika hauska, että sitten tuli sen kasvuyrityksen hallituksen puheenjohtaja tuli kuuntelemaan nämä heidän vastaukset ja siinä tapauksessa vielä antoi laatikollisen viiniä näille, oliko se laatikollinen tai jotakin pulloja viiniä, palkittiin ikään kuin se paras porukka. Joskus mulla oli kurssilla sillä lailla, että kun mä oon opettanut vaikka tämmöistä strategisia alliansseja, tämmöinen kurssi, niin mä tein sillä lailla, että mä en aamupäivällä, ja mulla on intensiiviopetusta, että voi olla koko päiviäkin, niin aamupäivällä mä opetin teoriaa, ja sitten iltapäivällä mä olin kutsunut vierailijan, joka tuli sitten kertomaan niin kuin siitä käytännön kontekstista, että millä tavalla ne teki niitä asioita, millä tavalla ne vaikka rakensi jotakin kumppanuusohjelmaa, tai miten ne teki sopimuksia, tai miten ne valitsi kumppaneita. Ja siinä oli se, mikä toimi tässä kohtaa hyvin, että kun ensin oli teoria ja sitten mulla oli vierailijat, jotka kertoi, että sillä oikeasti on merkitystä, mitä on aamupäivällä opiskeltu. Mä oon Lappeenrannassa ja aika monet, kaikki ne kiinnostavat esiintyjät tai vierailijat, niin ei ole Lappeenrannassa. Niin viime vuosina mä oon tehnyt sillä tavalla, että mä oon käyttänyt Google Hangouttia. Ja se on niin helppo, koska silloin kenenkään tämmöisen vierailijan ei tarvitse matkustaa. No, tällainen lippulaiva omalta kohdalta on tällainen maisteritasoinen opintojakso, missä yrityksiltä saadaan aito ja haasteellinen aihe, mitä sitten opiskelijat ratkovat pienryhmissä. Ja tämä ongelma on yleensä semmoinen hyvin avoin, eli ei anneta varsinaista tehtävää, että suunnitelkaa esimerkiksi jokin koulutusjakso, vaan se ongelma esitetään avoimena niin, että opiskelijoiden täytyy pureutua siihen aitoon työelämän kontekstiin ja ongelmaan ja hakea sitten tietoa ja miettiä, että mikä parhaiten palvelee tässä tilanteessa. Eli he tavallaan ovat osa sitä asiakkaan organisaatiota. Meillä oli ensimmäisen vuoden maisteriopiskelijat esimerkiksi, niin kutsuttiin erääseen kouluun täällä Oulussa. Ja sillä koululla oli tämmöisiä maker-kulttuurin erilaisia välineitä. Ja heillä oli hyvät tilat ja välineet siellä, mutta ei ollut tietoa siitä, että miten näitä voisi käyttää pedagogisesti, jolloin meidän opiskelijat lähtivät suunnittelemaan sitä pedagogista käyttöä. Lisäksi on muitakin tapoja hyödyntää niitä yhteyksiä. Esimerkiksi alumnivierailut. Ja itse asiassa me ollaan nyt suunnittelemassa ja kehittelemässä semmoista alumnien kanssa yhteistä toimintamallia, eli me otettaisiin vieläkin kiinteämmin meiltä valmistuneet opiskelijat meidän opintoihin mukaan. Ja sitten yksi keskeinen on myös se, että kun opiskelijat tekevät erilaisia tuotoksia, niin he tekevät niitä yhteistyössä työelämän kanssa. Esimerkiksi luokanopettaja-opiskelijat ovat tehneet tiedelehtiä pedagogisen asiantuntijan näkökulmasta, ja niitä lehtiä tehdessään he ovat olleet yhteyksissä kouluihin ja kasvattajiin. Ja sitten kun ne lehdet ovat tulleet valmiiksi, niin ne ovat sitten siellä työelämässä käytössä ihan aidosti. Tämä on hyvin motivoivaa opiskelijoille.